oikein leppoisaa lauantai-iltaa kaikille ja aivan erityisesti eräälle tietylle tyypille sellaiset superheippa heipat ja kunnon kielari tai ainakin märkä pusu poskelle. Siis lietteet Terolla vai? Sä lähdit sit kuitenkin eilen illan sen mukaan sieltä syyläpaarista, vaikka valloit ja vakuutit, että siihen sä et koske edes pitkällä siis ei. Kyllä Tero käyttäytyi koko illan mua kohtaan kuin todellinen herrasmies. Eikä edes yrittänyt mitään, että... Tero vaan! Sinne se sit jäi syyläriin siemailemaan sitä joulusimaa, että... Nää Tarjan terkut lähti tällä kertaa kyllä ihan eri suuntaan. Eli täällä on nyt äänessä ensinnäkin matkailuneuvoksettaren titteliä taas itsenäisyyspäivän tienoilla odottava Tarja Tuulikki Laponen, Miss Finresor vuodelta 86. Joo, ja sekä isänleitsijä yhdistys Luotto, Taku ja Turvallisuus ry rahastohoitaja vanhempi yli isänleitsijä Olof Granström alias Mr. Hassen Tjärnebori samalta vuodelta. Ja me ollaan tämän kertaisessa koeläinpuisto-ohjelmassa niin ajateltu Ollin kanssa yllättää Jöstä ja kaikki muut kulosaarelaiset vierailemalla ihmisten kotona. Eli näissä linnoissa ja huviloissa ja kartanoissa, siis jos siihen vaan on pienintäkään mahdollisuutta, koska kauhean monen talon pihaan vartioi joku hurtta tai sit paikalle kurvaa parissa minuutissa yrmyn olone yövartija ja häätää ulkopuoliset pois. Pitkää pamppua pään päällä heilutelle vai... Puhuit sä äsken pampusta, kun sä kerroit siitä sorttipertistä. Niin siis siitä mun armeijan kaverista. Joo. Alikeisari Anders Böölestä, tai Pepestä, kun se oikea nimi oli Bertil, niin me sit suomennettiin se Pertiksi ja silloin oli valehtelematta tämpi. No joo, nyt tuolta näyttäisi Jöde lompsiva just tähän suuntaan silkkisessä saunatakissa. Me voitais nyt kuunnella vaikka musiikkia ja jatkaa sit kohta tätä Radiomafian koeläinpuisto-ohjelmaa suoraan lähetystä Helsingin Kulosaaresta, Purjeentekijän tien ja vanhan majakan vartijan polun risteyksestä. Kun sillä oli Slodella tai Slortilla just sun tyyppiselle tytölle, ai jotain sanottavaa. Niin kuin, että come on baby, light my fire. Tai että lähetäänkö paljon. Siis mun tyyppiselle tytölle vai? Kyllä. Ja tämä koko ohjelma-idea on samaa tasoa kuin Ollin muutkin vedätykset. Eli oliko se sinun aivoista lähtöisin se idea, että sijoitetaan tänne mun kotinurkille majakanvartijapolun ja märssökorin kujan vaiheelle ehkä rumiin nakkikioski, mitä mä oon ikinä nähnyt, siis toi grilli-iltapala. No ainakin tarkoitus oli hyvä. Se voi olla. Niin, eikä mä ihan yksin voi kokonaan ottaa vastaan asukkaiden kiitoksia tai kantaa sitä vastuuta, kun... Tässä oli mukana myös Kulosaaren alkuasukasyhdistys ja etenkin sen naisjaoston kulottare. Niinpä tietysti. Ää. Mutta kerrotaan nyt kaikille Radiomafian koeläinpuisto-ohjelman innokkaille kuuntelijoille, että aikomuksistani huolimatta, mut hälytettiin hätiin mukaan tämänkin kertaiseen lähetykseen, vaikka mulla on vielä viime vuodeltakin vuosiloma kokonaan käyttämättä. Mutta koska sota nyt tuntuu kuitenkin yhtä miestä kaipaavan, niin mä osallistun ihan ilomielin tämän ohjelman tekoon, varsinkin kun kerran pyöritään ja pörrätään mun nykyisissä niin, kotimaisemissa Kulosaaren kulmilla. Eli mikäs se näistä toinen toistaan upeammista ja uhkeimmista huviloista? Sitten on se sun Villa Erik. Mikä? Vai mikä se sun kivilinna nimi oikeasti no on? No ei nyt ainakaan Villa Erik. Eikä se ole mikään linna, vaan aivan tavallinen tollainen keskikokoinen pienehkö omakotitalo pienellä parin kolmen hehtaarin vaatimattoman suuruisella rinnetontilla lähellä merta meren rannassa. Et olisiko siinä 150 metriä sitä omaa rantaa sen saunahuvilan tai siis sellaisen rantasaunan tölli molemmin puolin? Kato, kun Kastelhunkan Kaitsu tai sen Kaistaffan kertoo, että sulla on jumalalta koko Kulosaaren komeen talo ja suurin tontti parhaalla paikalla. Nimetän Loppanan kanssa, niin ajateltiin, että mistä jossin kielosta viisi suunta sinne siis. Eli tulitte tänne. Tässä me nyt ollaan. Nälkäsinä ja janosina, mutta kaikesta huolimatta hyvin onnellisina. Onnellisina sentään. Varsinkin Tarja, kun siinä oli taas viime yönä joku viittaritarin vieraan. El Zorro. Ja kuulemaan vieläkin paikat kipeänä. Siis älä tämän isännöitsijän höpötyksiä kyllä kuuntele, kun se on vaan katsoa.
suhteellinen. Mä voisin oikeastaan tarjota hodarit tossa kiskalla koko porukalle, kun varmaan Jöstallakin alkaa olla jo nälkä, kun no oot ulkona vähän reippailu. Joo, mä pidän iltalenkkiä jo. Suoraan himasta tänne ulkolähetys autolle vai? Ennen mä tulin tuolta yhdestä paikkaa. No, täällä on kyllä varmasti aika huoletonta ja mukavaa asua. Niin, elämä tuntuu niinku elämisen arvoiselta tällaisessa ympäristössä, vai mitä? No, on se ihan kivaa. No mä oon tässä niin tuo kohta kuukauden päivät kärrytellyt, niin tuo kun kävi säkä, että saatiin Sillankorvan Sepon kanssa, niin tuo myyntiluvat tai se lupapaperi ja todistus, niin tuo tälle nakkarille, kun tää on aina ollut niin tuo niinku helkutin haluttu paikka. Kyllä. Ravintoloitsija Lassi Laamanen, tää grillirakennus on tällainen vanerihökkeli ja niin vitun törkeen näköinen vielä, vaikkei tää onneksi mun ikkunasta edes näe. Ai jaa. Ei oo. Ja mä kun just kattelin, että taasko se on niin tuo taiteilija täällä jonossa, niin tuo niin norkoilemassa jotain nakkia, niin tuo, kun se sanoi Seppo, että sä kävit jo kuudelta, niin tuo ekan kerran, ja sitten äsken uudestaan, kun mä tulin iltavuoroa, että ohi kävelin mitä saisi olla, niin tuo, että pannaaks tupla Balkanilla taas se lihalörtsy, niin tuo vai joksää, niin tuo niihin oot niinku kyllästynyt, niin kun, vähän tuntui kun täällä olisi nyt aitoa porilaista niinku sipulitee, sijanpillupää, syltty, soira, makkara, niin tuo tämän leivän väli, niin tuo, että jos mä niin tuo tällään sulle tästä sen niinku superheppi hodari, niin tuo niinku, vai otaks sä niin tuo tota, tavalliseen porilaiseen, pippuriseen, samiseen, mesäisillä väliin, sinapilla ja ketsupilla. Joo, niin jos mä otan kupin kahta, tai hei, tuollaisen trip-mehun, vaikka minttusuklaa, vai mikä sen mehun mausteena on, mitä siinä lukee? Että? Ja tässä vai, ei, mikä tää se on niin tuo akvaviitti ananas, niin tuo, ja tää toinen on niin tuo niin kuin ruska. Ne on väkevä viinimakuinen mehujuoma. Ruskaa niin pakkasessa, hyi helvetti. Ne, jos mä otan se, ota ja Olli semmonen. Parit nakit. Joo. Sanotaan 35 nakkia. Riittääkö? 35. Sitten sinappi ja kurkkusalaatti. Ja Tarjalle iso tuoppi Coca-Cola. No ei, kun mä syön kanssa, vai kyllä sit sen sijanpillupiirakaan. Ei, täältä. Mikä tää Rönttönen on niinku oikealta nimeltään? Joo, täältä. Ja takuulla toi metro tuo sulle lisää asiakkaita sit myöhemmin illalla. Luulis ainakin. No ei välttämättä, kun kaikki on jo syönyt Hesas, niin tuo, tai tuolla kaupungilla niin tuo jotakin etnistä herkkua tai niinku entistä herkkua, niin kuin me Sepon kanssa sanotaan, niin tuo, että tää taiteentekijä on mun eka-asiakas niin tuo tänä iltana, ja te ootte sit varmaankin ne vikat. Ravintoloitsija Lassi Laamanen, sä olet ollut monessa mukana, ja varmaankin ainakin jotkut koe-eläinpuisto-ohjelman pitkäaikaisista kuuntelijoista vielä muistavat tän Namuveikon Nakkilasta, vai miten sä itseäsi ainakin aikaisemmin kutsuit? No just niin tuo niinku Nakkilan Nannapojuksi ja sitten niin tuo niinku Lempiälänniemen Lutsuveikoksi niin tuo, ja Luuskan Lelupetteri. Kyllä mulla niin tuo näitä lempinimi niinku riittää. Kyllä, niin kyllä. Pas mulle vielä pari 30 nakkia. Pari 30 nakkia. Näissä on joku jälleen ruokansa sivumaku. Kiva aromi. No, on kiva aromi. Onks se tää tsenappi, kun maistuu snadisti koljakin? Tai oli veti jo 35 nakkia naamassa. Sulla on perkele nälkä, eikä vaan jano. No kyllä näillä avustajapalkkioilla pitää ollakin melkein taikuri, jos meinaa syödä ja juoda. Siis varsinkin, kun ollaan täällä hienosta kaupunginosassa palloilemassa, että me ei olla kulliollikaan saatu mitään lämmintä ruokaa No se tuskin rahan puutteesta johtuu, kun pätäkkää on riittänyt kaikkiin muihin paheisiin kuulemma yllin kyllin. Olli oli taas sammunut sinne radiotalon aulan sohvalle ja sulla oli Tarja taas joku puolta nuorempi punkan lämmittäjä parina yönä peräkkäin. Tosin korpelaisenien mukaan eri kaveri eri yö. Siis no toi on jo aika paksuun panettelu ja paska puheta. Siis koska ekana yönä sitä mun oven turvalukkoa kävi katsomassa yksi Kiksu tai Mika. Ja viime yönä se pitkä hoikka kundi sieltä baar 4-5 biljardin puolelta. Lämpärin raikka vai? No niin kai, tai en mä tiedä mikä se etunimi tai sukunimi on. Kävi kuitenkin siis rassaamassa sehän ei ole mikään virallinen lukkoseppa, se Rami tai Raikka. No sen mä kyllä huomasin heti, kun se puuki niin möreillä äänellä ja laula hississä, kun me tultiin meille. Sen takia se sen ja sit varmaankin kyttäs metsiä käytävässä. Ja tosi iso nälkä. Mä suosittelisin sitten niin tuo vaikka tätä tuplagiganttien ja tuo, tai sitten triplalaamanen kahdella leivillä, niin tuo siinä on niin tuo niinku aito sijaan ja oheliha mauste se olisi niinku, että nälkä lähtee niin tuo niinku
niitä nokkimaan. No sehän on siis niin kuin tämän hetken tarpeeseen, niin just se sopivan mojava muona täydennys, kun mä palvelusväen päästin pälkähästä. Ja annan niille vapaa illan Katrille, Heikille ja Ulpumarille. Joo, vapaa illan. Kroosa Lindani niin lähti tyttöporukan mukana keilaamaan, niin mäkin sitten poikamies illan viettää yksikseni pötkästä aikaa Väriholmassa, kun mä en keittiössä oikein tänne tulla toimeen. Joo, jotkut ei tuolla. Mä olen nälissäni, kun yleensä ilta 7 on saliin tarjoutu se tee, niin niiden Katrin voi leipäkakku viipaleiden kerran. Joo. Kyllä, kyllä, joo. Niin nyt tuntuu jo varttia vaille, että mulla on maha tyhjä. Niin, vaikka ukkomies olettekin. Kyllä, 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 siis mä kyllä, tarkoitan niin naimisissa ja tietysti kauppaneuvo Servasti on tyylilleen uskollisena pukeutunut siistiin tummaan pukuun ja pitkään ulsteriin myös koiran ulkoilutusreissullaan. Vaikka koira taisi unohtua tällä kertaa kotiin, vai joo, kuinka siis kiinni, tyhjä talutu siinä vaan roikkuu kädessä. Joo, juu, kattos, Piru, se jäi Josefina von Söfeburi, niin sit sinä ethän saulaa niin kuin mun avaimetkin. Tääs nyt ollaan kodittomana keskellä kylvää talvi-iltaa. Ja ilman avaimia, niin. Vielä ilman rahaa, että ehkä mun täytyy tää tilauskin peruuttaa. No ei kai missään nimessä. Vai kuinka me nyt menetellään? Joo. Lähetäänkö mä Ulpumarion maksamaan ne ostokset? Vai pitäisikö mun kerholle soittaa ja pyytää poikia kirjoittamaan teille shekki? Vai kelpaako teille joo, shekki? Joo, kyllä meillä joo. Joo, siellä on viikonloppuisin, niin Vehelän tahkan klubilla, niin ovet auki ilta 9, että eiköhän sieltä Martin tai Robert ehdi ajoissa tänne Kulosaareen, koska nälkä mulla alkaa olla jo aika masta. No, jos mä nyt tuo tällä kertaa teen poikkeuksen ja myyn nää velaks, niin tuo tän varttikilon pekoniburgerin ja Lossan kahvin ja sen samettileivoksen. Niin tuutte sit vaikka niinku huomen illalla niin tuo maksamaan tää aterian. Niin no, tietysti totta kai. Joo, sehän on selvä, kai, että jos vaan näin voidaan menetellä, sitä en sit tiedä, että mitä tohtori Jyranko mun henkilääkäri tykkää tällaisesta, tykkää. Mä en ole moneen vuoteen syönyt mitään tällaista ruokaa tai ravintoa. No me ollaan niin tuo vasta 3 viikkoa nyt oltu tässä täällä paikalla, niin kun sitä ennen niin tuo meillä oli Sepon kanssa rafla tuolla toisen linjan, niin tuo niin vihreä papukaija, ahaa, sellainen niin kasvisravinto. Joo, niin tiedän, joo. Ei siellä mitään, niin tuo papukaijan liha on tarjolla paremminkin, niin tuo pelkkää papusoppaa ja niin porkkana biskittiä. Ja kuuntelijapalkintona sulle lähtee tää postilinjen virtahepo, joka istuu ongella hattu päässä. Ja meitä on lähestynyt kirjeitse myös kuuntelija, joka tiedustelee, kuka oli se ihana nuori nainen tai naistoimittaja, joka radiomafian bileissä onnistui loppujen lopuksi lassoamaan sukkahousuillaan eturivistä sen mukiin menevän näköisen miehen, joka vielä alkuillasta esitteli itsensä Tero Lietteeksi. Tähänkin kysymykseen saadaan vastaus suorassa koe-eläinpuisto-ohjelmassa lauantai-iltana kello 19.21. Tai viimeistään uusina yhteydessä keskiviikko- ja torstain välisenä yönä Radio Mafian kanavalla, joten kannattaa kuunnella. Kauppaneuvos Auli Servasti, mehän olemme itse asiassa lähes naapureita, tai se mun vaatimaton rantahuvilla tai sauna sijaitsee aika lähellä sitä tontin rajaa, missä myös kenraali EVP Korsteenin päivittäinen kävelyreitti sattuu sopivasti usein mun reitin kanssa yksin. Niin, että teillä on parasta huolimatta niin ihan kuulon harrastukset ja ystäviä myös multa aloilta, kun pelkästään puliveivareiden puolelta. No kyllä, ehdottomasti. Ja tämä Jöstä kuuluu toimittajanakin niin ehdottomasti niihin maltillisiin anarkisteihin, niin kuin minäkin. Kun mä olen matkaemäntä ja bikini mannekiini Tarja Loponen, jos ei Aulis mua muuten muista. Vai muistuuko mieleen ilta-aavikolla Saharan tähtitaivaan alla? Eli Jarrudin lähteillä 15 kilometriä Koshasta koilliseen, kun yhdessä oltiin telttailemassa ja siis sä,
Sä sepitit sitä arabiankielistä käännöstä sun kirjoittamasta runosta Jarrutin luona kirkasvetisen El Jarrudin ja kauhtanan alta ponnahti esiin mun parrukin, kun könnimme telttaan ja farrukin. Oi herran. Ja mä muistan erityisen hyvin sen, kun sä valitit sitä, että teille ei ole lapsia siunaantunut. Niin arvaa mitä? Ei meillekään mun nykyisen miesystäväni Ekukaislan kanssa, että kukahan sen kaiken sit peri aikanaan. Ne tekniikan maailman vuosikerrat ja sen 7.4. metallinhohto myrkynvihreän taunuksen. Eikä me tuo Sillankorvan Sepon kanssa niin tuo olla ei saateltu muuttaa kimppaa. Niin no niin, se on ihan. Se tykkää Sepi tai Seppo niinko enempi niin tuo niinko naisista. Niinko hyvä, hyvä. Vielä toistaiseksi. Yksi Sillankorvan Seppo oli just hiljattain meidän yhtiön peruutusmatkalla. Niin, ja pika lähdöllä Ponte Salvador Negrossa. Ja mä ihmettelin, kun hotellissa kuului sieltä naapuriparvekkeelta sellaista kaunista laulua. Ihan niin kuin olisi enkeli istunut aurinkotuolissa laulamassa. Niin se oli tää Seppo, joka siellä laulo. Eikä suinkaan Sivakan se ja se matkaopas, vaikka ne samassa apartamentoksessa joutuvatkin asumaan 2 viikkoa. Jaa, jaa. Niin miten tää nyt liittyy tähän? Onko se just se sama Seppo, kenestä sä kerroit, kun täällä oli kuule vikalla viikolla perukki päässä ja bikinit päällä siellä uima-altaalla. Kun oltiin jo paremmin tutustuttu tai kotiuduttu sinne Hotel Buranaan. Oliks ne niittua? Ne pinkit tai punaiset, tuo Niko Likko ja uikkarit se Sepol pää, Niko vai läikö läpinäkyvät? Ja mä timpale kilautin kotiin tuo, mutta ei se ole Sepi sinne suunnistanut tuo, että olisiko se sitten tuo Niko Töölön klubille lähtenyt itteensä esittelemään tuo, kun silloin nyt tatuoituna niin tuo Andy Williams siihen navan ympärille niin tuo, ja se näyttää niinko kieltä. Niin ai jaa. Joo. Että se ei olekaan sitten tämä Pulaaja Elvis tää, tai Leavings Leavings, Jössi Jöpäti, niin kuin sä äsken väitit. Joo, että mitä niinko? Et sä nimenomaan ollut aikaisemmin sitä mieltä, että se Sepo munakarvat vielä muistutti tämän Sundqvistin partaan. Ne on saman väriset. Niinko joo, kyllä. Mihin se Elvis lähti? Himaan vai? Näkikö Tarja, mihin se Sundqvisti häippäs? Menikö se taas paskalla? No siis näin maustetuista burgereista päätelen, niin se on kyllä ihan mahdollista. Eikö se ole hyviä? Siis kun jopa multa valui äsken silmistä vettä, kun mä maistoin tätä Tex-Mex-laamasta 2 lenkillä. Pitäisikö sille kilauttaa vai? Jos se lähtikin himaan. Ei vaan, me tutkittiin Auliksen tai Vuorineuvos Hervastin kanssa näitä ilmoituksia täällä kioskin seinällä. Tässä on, kato tällainenkin, että jutunjanoiset naiset odottavat soittoa, sitä ei sen tää ollut kyllä vaan hetkinen. Joo, tässä se on Kulosaaren alkuasukasyhdistyksen naisjaoston, eli kulottarien perinteinen pikkujouluristeily ja keilaturnaus Tartossa 19-21. marraskuuta. Eli tänä viikonloppuna ja Auliksella on jäänyt avaimet eteisen pöydälle, että mitäs nyt tehdään? Siis no kuunneltaisiko vaikka joku kuuntelijoiden levytoive tai toivelevy, niin kuin yleensä tällaisissa tilanteissa. Jaha. Tässä olisi nimittäin nimimerkki Mouru Maaritin lähettämää levytoivelista ja sen kärjessä tällainen kappale kuin Rough Justice, jonka esittää Bananaraama yhtye tai tyttöbändi. No, tämä taksi ei kauan voi venätä, kun tämä on just sitä sesonkiaikaa. Odottamisesta ei makseta muuta kuin sen mittarin lukeman mukaan. No niin. No. Ja Keijo kertoo, että se on saanut jo 2 pikkujouluporukat peräkkäin tonnin tipi. Aika niin, hyvä tippi. Vaikka mittarissa ei ollut kuin majaa 50. Jumala. No, tosi se jälkimmäisen ryhmän maksumies oli jo sammunut, mutta tästä tipistä oli puhetta ollut, niin se on tänään tonni. Joo, tule sä nyt Olli pois sieltä, niin Aulis pääsee. Lähteekö Aulis yksin sinne Kairoon vai lähdekö mä mukaan? Älä helvetissä lähde. Siellä olisi tänään sekahaku ja seksmä siinä lavalla. Tää Eväspirtti on ollut aikaisemmin siellä Pihliksen astarilla. Aha, tää on sieltä tänne 80-luvun tuo. Ja sitten Molomaja tuolla Malmilla, mistä mä sitten tuo käteisellä ostin tämän kiposkin. Ettei tää maksanut kuin 20 000, niin tuo kun piti sähkötyöt teettää kaikki, niin tuo uusiksi, kun meillä on täällä tämmönen niin
suurteholiesi niinku, ja sitten niinku grillipressi niinku, että tähän kun tälläis kätensä, niin se kärähtäis ruvelle niin tuo niinku, luuta myöten niin tuo niinku, minuutissa. Älä nyt saatana sinne laita kättä. Joku tässä on kättää kärytellyt, kun vieläkin haisee niin tuo niinku, nahka tai Ollikko. Joku niinku, häppäri vai mikä. Onks tää niinku, niinku, naisen haju niinku, tää niinku? No niinku, ei oikeestaan. Joo, tai ei katukeittiö, vaan lähinnä niin kuin kutukeittiö. No niin. Siihen aikaan siellä Rankinmäen ravintolaopistossa Kuutyyssä niin oli opettajana se Jean-Jacques Rivaux, eli Rivo Janne. Se on varmaan Lassillekin tuttu mies. Joka ehti päräyttää paksuksi kymmenkunta kylmäkkölinjan tyttöä ja ainakin yhtä monta naispuolista kokkiharjoittelijaa, ennen kuin se karju karkotettiin maasta. Oihan helvetti. Mä oon itsessä törmännyt siihen nykyisin elokuva-alalla, eli pornofilmeissä pääosin vaikuttavaa viiksivalluun. Mikä se on Jean-Jacques Rivaux? Joo, siis kun ne sen viikset hais valehtelematta vitulle, kun se suuteli mua molemmille poskille ja erehtyi vielä nimestä, kun se kutsui mua Mariaks, sillä sen honottavalla tai piipittävällä pikkupojan äänellä, vaikka se aika iso poika kuulemma olikin. Täällä on pari kolme mun isännöimää taloa tai taloyhtiötä, kun näistä huviloista osa on niinku asunto-osake. Joo, no näin on, kyllä. Ja siinä sit tarvitaan erilaisia isännöitsijä ja huoltoyhtiöpalveluita. Et sikäli on kiva, että mun byro on saanut jalan oven väliin myös täällä arvoalueella, eikä pelkästään tuo kantakaan. Onkohan se niin kovin kiva? No niin, täällä toi metro tietysti tekee tästä Kulosaaren keskustasta tai ton Itäväylän varren asuintalosta niin ilmeisesti vähemmän haluttuja ja näin ollen halvempia. No en mä tiedä. Vaikka niissäkin nämä neliöhinnat ne liikkuu 25 ja 30 000 markan hujakoilla. Suurin että piirtein, joo. Ei täältä edullisesti irtoa kyllä minkäänlaista luukkua. Mut kauniita nämä linnamaiset kivitalot ja puutarhaan kätketyt huvilat sekä viehättävät rantasaunat pitkineen laitureineen ovat. Tuntuu kuin kulkija kävelisi rauhallisilla pihakaduilla ja osin hiekkateillä kokonaan toiseen aikaan ja aikakauteen. Melkein kuin odottaen, että mutkan takaa ilmestyisivät esiin hevosrattaat tai vaunut, jotka haltija on taikonut suuresta kurpitsasta, kuten lasten kirjailijana paremmin tunnettu kaupunkisuunnittelija ja arkkitehti Arja-Maria Dekker toteaa teoksessaan Minun Kulosaareni. Eihän täällä raitiotievaunun kolina katkaise pihalla nuokkuvan kotikissan unta, eikä kaupungin kultaisena kajona taivaan kantta värjäämä valo satu uneksian silmiin samalla tavalla kuin sillan toisessa päässä. Täällä on ihmisen ihana asustaa, laittaa pesäänsä kuin pikkulintu kesähuvilan portaan pieleen jossain Jollaksen suunnalla, Suomenlahden rannalla, missä aamuusvan kostuttamalla kalliolla kalastaja selvittää verkkojaan vaiti. Ja tää kirja on ilmestynyt viime jouluna 98. Vai niin. Ja nyt jos saadaan niin tuo A-oikeudet meille B-kansalaisille eli pienyrittäjille, niin tuo niin tämä muuttuu, tämä koko Kulosaaren alue, niin tuo niin toisenlaiseksi. No niin, mäkin pelkään. Eli ne mehut on kaikki alkoholittomia. Joo, niin se lukee. Juu, kun mä väjäl, niin tuo Taivassalon Essolta ostin nää, kun ei ollut tukku auki, niin tuo kun tultiin, kun mä merellä olin pojat, miehet ja poikamiehet seniorikuoron syysristeilyllä, niin tuo Tukholman saaristossa yhden Örjenbörjen Erikssonin huvilalla humputtelemassa. Niin no tuo, niin. Mä olin niin tuo aivan sekaisin päivistä, niin tuo, kun se on se Päivi yksi transsu uudesta kaupungista oikein vetävän näköinen, niin tuo niin kuin miespuolinen Mirri. Niin tuo, miespuolinen? Joo. Yksinhuoltaja iskä tai äiskä milloin mitenkin, niin, tuo, niin se mulle neuvoi, että sieltä saa Taivassalon Essolta ostaa ykköskaljaa ja kolmosta ja kotileipomotuotteita kaupan hintaan, niin tuo, mutta tässä olisi nyt tämä Locomotion lihapiirakka tai lihaspiirakka, niin tuo niin kuin Seppo sanoo, kun tämä tuppaa sepillä, niin tuo ne vattalihakset laittaa niin kuin ramppiin. Tämmöinen niin kuin, Locomotion joo, piirakka. Se tökkii tämä piirakka, niin tuo niin kuin edes takas kuin joku junatunnelis, niin tuo niinku, tai se pökäle riippuu pakaroiden välissä, niin tuo niinku, käy vaan niinku kurkkimassa ja kuikuilemassa, niin tuo, siitä se tulee sitten tämän lihiksen nimi, tämä niinku Locomotion. Hyi helvetti!
Joo, mutta mun on vaikea toimia oppaana sellaisella alueella, mitä mä en kovin hyvin tunne, koska mä oon asunut täällä puoli vuotta, enkä tunne edes lähimpiä naapureita kuin korkeintaan ulkonäöltä. Siis tällä Taivaankannen tiellä niin asuu myös muutama musiikin parissa työskentelevä taiteilija, eli entinen Elohiiri-orkesterin komppikitaristi ja vakioveikkauksessa jättipotin voittanut Veltsu Veräjämäki. Joo, näin on, valitettavasti. Ja tämän kiviaidan takana niin asuu ainakin kuka kukin on Kulosaaressa kirjan mukaan jo nuorena punkkarina poliisia piileskellyt pankinjohtaja ja märkä donitsibändin keulakuvana kesäfestareilla lähes hengiltä kivitetty Kiku Viikman alias Mickey Monster, jonka yhdyntä ja akti itsensä kanssa omiin käsin aiheutti melkoisen kohun vielä vuosikymmentä myöhemmin, kun yhtye kasattiin uudelleen yksityistilaisuudessa esiintymistä varten. Joo, muistan. Tuon keikkapalkkion turvin Viikman kykeni kuitenkin hankkimaan kivitalon ja 3000 neliömetrin suuruisen tontin Kulosaaresta Taivaankannen tieltä keskittyen nykyisin Mustan Afrikan musiikkiin ja ilmiöihin eri viestintävälineiden avulla. Näin siis kuka kukin on Kulosaaressa kirja vastikään ilmestyneessä uudessa painoksessaan. Aluettakoon asfalttinen miekka halkova itäväylä Österlehden jakaa Kulosaaren kauliin omakotitalo yhdyskunnan kahtia. Jako on kuitenkin vain näennäinen, sillä moottoritien molemmin puolin on helppo aistia yhteenkuuluvaisuuden tunne, mikä tämän tuloluokan ihmisillä ja veronkiertäjillä etenkin pyrkii vääjäämättä pintaan. Mistä sä nyt luet? Ehkä kaverin kanssa on helpompi ryhtyä taistelemaan omista oikeuksista olla ja elää kuten itse tahtoo. Omilla rahoillaan ilman, että asiasta sen enempää puhuttaisiin tai pullisteltaisiin. Näinhän se on. Tämä on ikään kuin jäänne muinaissuomalaisesta perimästä, ylväistä ylimyksistä, joita edes Ruotsin kuninkaan käskyvalta ei koskaan koskettanut. Näin Helsingin historian havinaa kirjassa Kaisu Lepolassi Kynttilä. Ja kuten kirjan lopussa jo aavistellaan, teennäiset eri kulttuurien raja-aidat ovat ennemmin tai myöhemmin kaatumassa. Ja Kulosaareenkin saadaan ikioma päihden nuorten vastaanottokoti Piikki. Ei jumala. Ja sillan pohjoispuolen arvotontteja kansoittavat kohta kulkurit, varkaat ja muut mafioosot. Tonttikaupoista on tänä vuonna tehty jo yli puolet ulkomaalaisten lähinnä entisen Venäjän alueelta Suomeen muuttaneiden emigranttien kanssa. Это грозная Кулосаари. Маленький мальчик Пётр Луканов это Ирина, да? Кишки маленький кукушка. Кукушка. Добрый вечер. Да. Да. Eli ulkomaan kaupan sihteeri ja Vosak yhtiöiden varatoimitusjohtaja Pjotr Luganov Pietarista yhdessä vaimonsa Irina Petrovnan kanssa on jo löytänyt Kulosaaresta mieleisensä tontin aivan meren rannalta. Ja nyt on vain tuumeltava Galanje hetki ja keksittävä, kuinka tontin nykyinen omistaja ymmärtäisi siirtyä muualle mittavien rakennushankkeiden alta pois, kun tontista voi vielä saada jonkinlaisen korvauksen. No, kaalisoppa ollaan jo tehty niin tuo Sepi Serkulle ja sen saarenmaalaiselle morsiamelle Melissalle. Niin no tuo, niin. Vaikka se on Melissanikin, niin tuo niinku transsu, kun Villu Kuutma, tämä Sepon Serkku, on niin tuo niinku bii. Niinku. Asuuko sekin tämän jossain naapurissa vai? Kun tuntuu, että täällä on aika paljon just tätä taiteilijaporukkaa. Onhan sitä taiteilijaporukkaa. No, mä en tunne, kun sen niin tuo niinku balettitanssija ja koreografi Kim Jungmanin, niin tuo kenen kanssa tämä yksi Haavistohepa, niin tuo alias Tiitti seurusteli, niin tuo viime kesänä, niin tuo, tai niillä oli niin yhteisiä projekteja, niin tuo niin vihreässä huvilassa tuolla adjutantin puistossa, niin tuo, kun poliisit kävi sit lopettamassa sen performanssi, niin tuo, just kun pojat alkoi päästä niin kuin asiaan, tai se oli suussa sillä. No joo, eiköhän se tullut jo selväksi. Mä joo, kuulin niin kyllä siitä esityksestä ja olin valitettavasti itsekin aikeissa mennä katsomaan sitä, kun monta viikkoa kuuluu bassokitaran mourumista moottoritien tai tuon Itäväylän
väylän toiselta puolelta, ennen kuin sitten selvisi, että se olikin just tämä Jungman, joka siellä mutta kyllä ne levyn teki tai levytti sen esityksen ja vielä englanniksi, kun silloin ulkomailla kuulemma kysyntä. Ai millä? No, arktisella angstilla ja apinaraivolla, vaikka tämä teos on aika hillittyä Haavistoa, et Jungmania. Taas tuli metrosta jotain hameväkeä. Eli täältä täytyy olla joku tapahtuma tänä iltana, vai minkä takia ne muuten kerääntyis tänne nämä kaikki kummajaiset? Oisko Sebastian tai Sepini tuo houkutellut ne tänne, kun jotenkin se oli outo ja omituinen, niin tuo, kun mä tulin töihin, niin tuo, kun silloin kans niitä kaiken maailman kavereita, niin tuo siellä sun päällä, kun mitä se on monen ravintolan keittiössä, niin tuo kato tutustunut, niin tuo niihin alan miehiin tai miehiin ja miehiin, niin alapäämiehiin. Se on Seppokin nyt leikattu, niin tuo ja meikattu kuin joku huora. Eli siellä kun Stenströmin Valgårdissa vielä pilkotaan saunapuita ja Suulbakkassa nostetaan laituria syystalven myrskyjen ja maininkien tieltä, me kiitämme kaikkia kuuntelijoita seurasta ja toivomme, että tapaamme taas ensi lauantaina tähän samaan aikaan. Josta voisi koko porukalle lämmittää sen saunan. Niin, se on hyvä. Mä menen vaikka sen Sebastianin kanssa sit tyttöjen vuorolla. Niin, leikattu mies. Te saa T2 temmeltää temmit tanassa. Kun Ollillakin on niin likainen tukka, että sillä seisoo nyt muutakin kuin järki päässä. Tää on taskussa kanssa. Mä aina katsellut tätä mun kollegaa. Siinä olisi aika mähei mimmi. Siis tää on loppana loppuun. Niin, sä et minua nyt tarkoittaa. Onkohan mä tulossa vanhaksi? No, siihenkin löytyy Lassin kiskalta troppia, että tästä kun tyrkkää tätä käärmesalvaa tai tiikerivalsamia, niin tuo tulppaani juureen, niin tuo kohta voit kompastua valtavan suureen, niin tuo niinku tönkkäpötikkään niinku nakkilasta, ei sanotaan. Tönkkäpötikkä. Joo, että muakin ne kutsu lempinimellä Huge tai niinku Huge, kun se on niin tuo niinku englanniksi niinku tosi iso tai aivan niinku mahoton ja kauhean suuri, niin tuo, vaikkei tää oo kuin tämmönen niinku älä nyt tässä saatana kuulijas kaivele esiin, kun täällä on asiakkaita.